Taas vaivaa pasia, sen soitto on asia. Pilahtaa siis soimaan sydän yöllä. Se unta oli juuri saanut työllä. Mä miksi sen lentouden lopetin? Rauhoituppasi nyt, sä varmaan yllätyt. Kun kerron, että löytänyt on naisen. Niin eksoottisen, niin erilaisen ja piekeän kuin mangosorbetin. Mun asia on Anastasia. Mutta Anastasia ja se riemurasia ovat vieneet jo tämän miehen hukkaan. Ensin sekosin mä naisen silkkisukkaan, sitten kretonki kamelaskoksi. On nainen kokotti, se minut pakotti, täynnä aatelista ylemyyden taikaa. Se polvilleen mut löi ja antoi aikaa taamuun. Tänne 8, mun asia on Anastasia. Käy kello katsin, Anastasia. Tilaa minun tunteitteni pohjaan. Mikä tätä minun toimintaani on? Mä miksi häntä näin kiihittelen? Voi Anastasia, oot eutanasia mun entiselle sinkkuelämälle. Mä siksi soitan yöllä ystävälle, sille yhdelle riputtelen. Mun asia on Anastasia. Hei, lai, la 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 la. On asia, siis vaivaan mä pasia. Hei, la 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 la. La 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 la. On anestesiaa tuolle ylihäiriöiselle pasille. Sen kuulla valuu kännykän lasille. Se kohta kursaa kuin uiton tukimies. Siis pasi hyvän työn, tee mulle kelpo työn. Mä kohta painan huulet naisen punaan. Vannoi tulevansa elämäni unaan. Jos mulla olis ees yksi ystävä. Mun asia on Anastasia. Listen to me, mates. This lady here, her name is Anastasia. And she really, really, I mean really, kills fascists. You better believe me, mate.